Jäljellä iltatähti ja kevään ensi kukkia, kumman mieluummin? No, iltatähti. Katsotaan, sanoo tuo onnetar tuolla takana. Ja numero on 6. Me emme todellakaan tiedä itsekään täällä, mutta se on iltatähti. Noin, ole hyvä. Säveltäjänä Onni Laihanen ja säveltäjän virtuosi Hanuri Tangoja. Se on varmasti suomalaistyylinen, niin kuin kuulemme. Siinä oli Jouko Pääkkösen tulkinta kauniista kappaleesta, ja nyt on tuomareiden puheenvuoro. Tämän kappaleen, joka on kevään ensi kukkia, koska se on ainoa kappale, mikä siellä on jäljellä, vai osaatko? No, joo. Sehän on Lasse Pihlajamaan säveltämä kappale. Hän on säveltänyt sen vuonna 1938, ja hän on sanonut, että se on oikeastaan ensimmäinen sellainen valssi, jonka hän hyväksyy niin kuin omaksi sävellyksekseen. Ja nyt me kuulemme sen Matti Ekmanin tulkitsemana. Thank you.
ja ensimmäinen toisen kierroksen soittaja Jukka Kallio, tervetuloa. Täällä tarvitaan jälleen onnetarta ja tästä sitten vain Jukalle pistetään numeroita, 6 numeroa, joista Jukka löytää numeron 3. Ja kappale on Montin Tsardas, joka on Victoria Montin kappale, ollut aikoinaan jokaisen tekniikkaa osaavan hanuristin ohjelmistossa ja nyt sitten Jukan tekniikka. Taisivat Kuopuksen vanhemmat tuossa eturivissä jännittää enemmän kuin poika. Ja seuraava soittaja on Kimmo Pohjonen. Tervetuloa. Ja tässäkin tarvitaan jälleen onnetarta. Hei hei Kimmo, miltä siellä takana on tuntunut? Jännittävältä. Selvä. Ja nyt tästä katsotaan mikä on seuraava numero. Se on numero 1. On muuten Jalasjärven kansallispuku tällä meidän sihteerillämme, joka löytää sieltä kappaleen La Comparsita. Ja se on Rodriguezin tekemä ja se on Illan kaunottarelle, eli kaikille teille tytöille täällä ja teille tytöille siellä.
Keski-Suomen ja Vaasan läänien edustajan Jorma Laurila. Tervetuloa. Kolme on vielä jäljellä. Onko mennyt muuten jo suosikkikappale? Monta on mennyt jo semmoinen. Oho, niin. Mutta nyt se katsotaan. Kyllä nämä on oppinut niin hyvin kaikki soittamaan, niin kuin näitte, ettei tässä nyt yhdestä kappaleesta ole suinkaan kiinni tämä voitto. Ja täältä se tulee. Pitäisi soittaa tuolta Lahden kulmasta oleva jenkka, eli Vesivehmaan jenkka. Ole hyvä. Ensimmäinen kierros, mennään vapaavalintaisin kappaleen, ja mikä Pertti on sinun se mielitietty kappale tässä ja nyt? Viljasen Ranskalaista. Siitä vaan, se lähtee komiasti valssilla niin kuin kunnon iltamissa. Ole hyvä. Thank you.
Mikä on sinun vapaavalintainen kappaleesi? Kaksi kitaraa. No niin, nyt on tuomaristolla aika tarkka paikka. Tulee kaksi kitaraa yhdellä hanurilla. Maarit Lehtimäki. Kiitos, Maarit. Mikä on sinun kappaleesi nyt? No nyt mä soitan ranskalaisia valsseja, semmoisen kolmen kappaleen sikermän. Sanoppa nimet. En vitti sanoa, mä en osaa ranskaa niin hyvin, mutta ne näkyy ruudussa. Katsotaan ruudusta, ole hyvä. Thank you.
Kiitos Anna-Liisa. Kyllä se kannatti rääkkää. Polkka mollissa muuten tulee ja sen soittaa Kai Himanen. Tervetuloa. Kiitos Kaitsu. Ole jättetään hyvät naiset ja herrat. Janne Uusitalo. Tervetuloa. Sanoppas nyt Janne sitten, jos tulee jatkoa tähän kultaisen harmonikan sijoituslistaan. Onko se kotipaikka Tampere vai Kauhajoki? No sanotaan näin, että Tampereella on kiva asua, mutta pohjimmiltani mä oon aina pohjalainen kauhajokinen. Olisin niin paljon aata seassa, että... Hyväksytään. No kun sinä kiersit näin monta konserttia keväällä ihan tätä iltaa varten, mitä jäi niistä mieleen? No ne tietenkin antoi tällaista yleisön edes esiintymistä, eli esiintymisvarmuutta ja sitten yleensäkin rutiinia näihin kappaleisiin. Näin, ja sitä kohta sitten kuullaan. Nimittäin Jannella on Teuvo Ihanuksen kappale Illan hämärtyessä. Janne Uusitalo. Thank you.
jo kaikki voittanut, että vieläkö motivaatio riittää, niin vieläkö motivaatio riittää? No mikä ettei, motivaatio riittää ja saahan tässä soittaa taas oikein isolle yleisölle. Kyllä, täällä on tuhansia ja kotona on miljoonia, joten Tiko, ole hyvä. Soittelee iltaa Välimerellä Jarmo Tinkala. Tervetuloa. Ja 27-vuotias harmonikan taituri, niin kuin muistamme, ammattilainen ja toissa vuoden voittaja. Ole hyvä. Thank you.
Kiitoksia. Sen soittaa Ilpo Kaleva. Tervetuloa. Ja kuten muistetaan, hän on 21-vuotias ammattimuusikko Vieremältä ja aloitti 10-vuotiaana. Ja nyt on sitten kaikki valmiina. Ei sen enempiä kyselyitä. Nuoruus muista.
Kiitoksia. Ja niin kuin soittotaitoa, kun Mari nostaa sieltä Kalle Kurvisen nimen. Tervetuloa, Kalle. Ja Kalle on 21-vuotias kotkalainen, niin kuin todettiin, insinöörioppilas. Ja tuon listan mukaan hänelle tulee Sirkkojen tanssi. Ole hyvä. Pitemmän aikaa kuullut korviini, koska siellä on tämä viimeinen soittaja, jolla on nuo 3 minuuttia ollut aikaa vielä treenata sellaiset pikatreenaukset. Hän on Jari Rahkonen, tervetuloa. Ja tuo käsihän, se on hiukan Jaria vaivannut, mutta into riittää harmonikan soittoon, ei muuta kuin ole hyvä. Thank you.
Kiitos Tiina. Ja näin on naisten kolmas kilpailija Tiina Veurlander. Ja hän pääsee nyt ihan arvatta peli, nimittäin naisten sarjassa on yksi kappale jäljellä. Ja se on nimeltään Iltatähti. Tiina, ole hyvä.
todella persoonallista kynänjälkeä. Mikäs tässä sovituksessa niin mukavaa on? Se on niin vaikea ja... Nyt jäädään tätä vaikeaa sovitusta kuuntelemaan jännityksellä. Säkkijärven polkka on kuitenkin teema. Taisi kannattaa valita tämä Säkkijärven polkka. Yleisön räjähdyksestä päätellen tällä Säkkijärven polkallaan estettiin räjähdykset vuonna 1941 Viipurissa. Että nyt se oli päinvastainen toimenpide. Heleniuksen Jani Tuleppa vetämään tämä brasilialainen ukulele täältä hatusta. Se on vielä jäljellä. Anna mennä. Kova vauhti päälle. Thank you.
Ai ja. Mulla on semmoinen tunne, että yleisö tykkää sun soitosta. Kyllä sä hyvin soitit. Tuskin itse pystyisin parempaa, oli niin hurjaa. Leikki. On El Relicario, Kuopiitta ja Brysselin Pitsiä. Ja Marjo, tulepa ottamaan tästä naisten hatusta oma pakollinen kappaleesi. Marjo Sulonen. Ja sieltä tuli eurodirektiivin mukainen Brysselin Pitsiä valssi. Sinä olet valinnut vapaavalintaiseksi kappaleeksi ranskalaisen Bossa in Normandy, joka on Claude Thomasin sävellys. Mistä löysit tämän kappaleen? No, opettajani Anne-Mari Sillanpää soitti sen ekaksi mulle ja se kolahti heti. Mitä mieltä muuten olet opettajan merkityksestä, kun valmistaudutaan tämmöiseen koitokseen, kilpailuun? Se on keskeinen. Ja Sari Perkiö soittaa todella Claude Thomasin ranskalaisen hanuristin ja säveltäjän Bossa Nova Normaliasta. Thank you.
Sari Perkiö ja Bossa in Normandy. Ja tästä kahdesta kappaleesta voit valita. Ja siellä on Samba Romantica. Se on ranskalaisen Michel Pruvon sävellys, hyvin viehättävä ja rento sävellys, joka taitaa saada nyt Suomen kantaesityksensä tässä Anne-Mari Kanniaisen soittamana.